Sinä tuupa paskat. Kun Muumipeikko pikku myy ja Muumipappa esiintyy, silloin laulut kutsukoon, tuijottelut tuokioon, Kämmenlaaksoon. Kuule, mamma, tiedätkö sinä, missä kakkani on? Ai niin, palkeet. Tiedätkö, missä kakka on? Juu, tavallaan. Tässä. Mamma, nuohan ovat palkeet. On, mutta ne on tehty kakasta. Herran pieksut. Tämäkö se on? Mistä löysit? Anna keksi, isä. Olen käyttänyt sitä suussa. Ai. Mitä ihme levyjä? Lasilevyjä, joille kuvataan. Ne vastaavat filmiä. Ahaa. Tänään ilmoitetaan vihdoinkin kilpailun voittaja. Parhaan maisemakuvan on näpännyt... lepakko. Hurraa! Ei se nyt niin vaikeaa ole, kun osaa valokuvata. Kuva on epäonnistunut otos perseestäni. En tarkoittanut sitä kilpailuun. Valokuva on näköinen. Voi hyvä tavaton, tulin vartavasten maalaamaan mystistä kakkaa. Olen kovin pahoillani. Ajaa matkatavarat. Oi. General Eagles ready. Mikä nyt on hätänä? Take us to battle. Mitä? We await your command. Auringossa kaletteinen ja maalaan sitä, mitä silmilläni näen. Taas päiviä! Mitä kuvittelet tekeväsi? Kuinka niin? Minähän ikustan paraikaa omenapuutasi. Kuuleekin. No Johan! Etsimme sitä mystistä kakkaa, josta julkaistiin jokin aika sitten kuva Sanomalehdessä. Voi tekin täällä. Minä poloinen. Kuva ei esitä kakkaa. Se on epäonnistunut kuva perseestäni. Ai niinkö? Ja minun piti maalata sitä kakasta taulukilpailua varten. Onko toinenkin kilpailu? Toivottavasti viimeinenkin on jo tullut. Vielä yksi. Oi, no nyt tuli ihkutaiteilija. Mikä häntä vaivaa? Hyvä.